Tervetuloa kaikille, mä oon tosiaan Eevi Tuuri. Tänään kuvataan uutta videoa. Ja joo, nyt tulee yksi tämän hetken niin kun yleisimmistä videoista, tai mitä nyt YouTubessa pyörii tosi paljon. Ja kyseessä on testivideo, ja varmasti nyt teistä jokainen siellä tietää jo, että mistä testistä, tai mikä tuote on nyt kyseessä. Okei, mä en pidä teitä nyt sen enempää jännityksessä. Mutta tänään me testataan Arttu Lindemanin läikkyjuomaa, eli tän näköinen pullo. Ja tää oli täällä meidän Valkeakosken K-Marketissa 2,50 tää pullo. No ite voin sanoa, että aika kallis silleen, mutta se on varmaan siksi kallis, koska täällä näkyy esimerkiksi Arttu Lindemanin somet. Eli tuolla Snapchat ja Instagrami. Ja no, totta kai ihminen saa mainostaa pullossa, koska ilmasta mainontaa, niin miksei. Ja siellä on sitten vielä se toi, onko se nyt verkkosivu tai joku toi, missä on toi sen logo. Ja no, tää kuva, tää on aika, toi ilme on niinku, se on kyllä maailman paras, no joo, ehkä tää nyt, no joo, aika outo ilme, sen voi sanoa. Ja maku on trooppiset hedelmät, varmaan kaikki tietää, kun on kattonut varmaan monia muitakin näitä testivideoita. Ja valmistettu Suomessa, ja mä Edspixin videon katoin, niin ilmeisesti tää on joku semmonen valmistaja, joka valmistaa myös jotain proteiinipatukkoja tai semmosia. Eli ja täällä lukee, että, no jotain nyt 1,5 litran. Ei 1,5, vaan 1,5 litran pullo. Ja matala hiilihappoinen virvoitusjuoma. Ja kun mä oon monia videoita kattonut, niin on sanonut, että tää ei oikeastaan maistu millekään. Niin okei, täällä on selitys. Matala hiilihappoinen. Eli ei varmaan hirveästi sitten sisällä hiilihappoa. Ja joo, no design, eli ulkonäkö tälle pullolle voisi olla ehkä 3,5/5. Ihan semi-hieno. Ja okei, mutta sitten me voidaan lähteä avaamaan tätä, mulla on täällä lasi, mihin me kaadetaan tätä. Ja joo, onpa tiukassa, no niin. Oho, no sehän pamahti. Tää oli itse asiassa nyt äsken jääkaapissa kylmässä. Oi, sieltä tulee noi höyry tulos. Ja tosiaan, no tää oli siellä K-Marketissa oli niin kuin lämpöisessä, koska sehän on varattu kaikille muille limsoille, esimerkiksi Jaffalle, Kolalle ja tämmöiselle, niin ymmärrän hyvin, että miksi oli tosiaan lämpöisessä ja kapu näkyy tuolla, jossa pitää jotain ääntä. Mut joo, tosiaan, otetaan ensin haju. Tosi hyvälle haisee, niin kuin mansikka. Tosi vahvasti haisee niin kuin mansikka, joo. Ja okei, eli jos noin trooppiset hedelmät, oliko se nyt mallon ja passionin makuinen virutusjuoma? Joo, no tässä ei niinkun, haisee tässä vähän mango. Joo, vähän ehkä mango ja mansikka. Ja okei, kuten huomaatte, niin tää on, no tässä nyt näyttää tämmöseltä vähän niinku oranssin punaiselta ja sieltä näyttää ihan punaiselta. Tää on vähän niinku joo, oranssin punaista tää limsa. Ja joo, mutta hajulla mä voisin antaa ehkä 4,5/5. Tosi hyvälle haisee. Okei, eli ulkonäkö oli 3,5/5. Haju on 4,5/5. Ja nyt sitten vaan se. Joo, tää on vähän niinku tämmöstä oranssia. Ja värille mä voisin antaa, no sitä ei nyt varmaan ihan hirveesti kiinnostakaan, tai miksi mä edes arvioisin värin, mutta mä annan 3/5. Tää on aika silleen oudon väristä. Mut okei. Nyt sitten on se hetki, kun me maistetaan Arttu Lindemanin läikkyjuomaa, tai ei läikkyy kuin läikkyjuomaa. Ja joo, tosiaan, tästä se lähtee. Mä en itsekään nyt jaksa enempää sössyttää, vaan eiköhän mennä suoraan asiaan. 3, 2, 1 ja sitten vaan maistelemaan. Joo. Siis tää haju ja maku, niin ne niinku yhtään on samat. Että tää niinku, tää haisee tosi hyvälle. Sitten taas tää, tää maku on vähän niinku, kyllä tästä maistuu mango. Että koskaan sanoa, että tää ei maistu millekään. Mutta kyllä tää niinku, se on siinä niinku hyvän ja huonon siinä välissä. Eli ihan semmoista ihan juotavaa tää on. Joo, no. Ei tää kyllä mitään ihan kauhean hyvää. Niin.
silleen vähän niinku pettynyt, koska toi haju, se oli tosi hyvä. Mutta tää maku nyt on vähän niinku mikä on. Ai ai ai. Juu, tosiaan. Nyt ollaan siis annettu arvosana ulkonäölle, mikä oli 3,5/5, hajulle, joka oli 4,5/5, väri, joka oli 3/5, ja nyt sitten siihen makuun. Eli kuten sanoin, niin se haisee niin kuin vahvasti näille hedelmille, siinä haisee se mango ja ehkä vähän mansikkakin. Ja no, jälkimaku on vähän niin kuin semmonen, ei nyt niin hyvä, että joo, odotin ehkä vähän enemmän, mutta... Jos sulla on ton kova jano ja se on helle, niin kyllä sä niinku siihen pystyt juomaan, mutta ei nyt ehkä ihan mun niinku mikään lempilimsa oo. Limsa. Siis joo. Niin, tosiaan kuten sanoin, että jos on vaikka kuuma kesäpäivä, niin kyllä tätä nyt pystyy juomaan, mutta ei oo. Kuten sanoin, niin... no siihen niinku top 5 videokin näitte, niin ei kyllä mahtuisi siihen mitenkään, että... Ehkä top 10:ssä viimeiseksi jos olisi. Eikä top 10:kään menisi, mutta niin kun... Okei. Okay. Ihan niin kun... On tää ihan juotavaa silleen. Mut sitten siihen makuun, eli... Mä sanon 3,5/5. Koska, joo. Ei mitään kauhean hyvää. Ihan jees. Ja se olisi niin kun... Paras, hyvä, ok ja silleen huono, niin mä sanon, että ok. Eli ei mitään hirveän hyvää, mutta tosiaan, tulihan tämmöstäkin nyt maistettua, eli Arttu Lindemanin omaa juotavaa, eli läikkyä. Ja maku oli siis trooppiset hedelmät. Ja käykää katsomassa omassa lähikaupassa, että onko siellä tätä, kannattaa testata. Niin, mun mielestä tämä nyt ei kauhean hyvää ollut, mutta ei se mitään. Ihan ok, silleen kuitenkin, mutta... Makso ainakin täällä vaakeuksella 2,50 ja tämän näköinen pullo kyllä varmaan kaikki tiesi. Mut joo, nyt haluan taas kiittää kukaan videon. Ja palkahan ne peukut pystyy laittamaan se kanava tilaukseen. Ja joo. Tänään tulee vielä se Ahvenanmaan kuulumisia video heti melkein tämän videon jälkeen varmaan. Ja joo, mutta mä suosittelen kaikkia ostaa tätä. Todellakin suosittelen. Vaikka tää nyt mitään kauhean hyvää ollut, niin kuitenkin jos tästä hirveen moni ei nyt tiedä, minkä makusta tää on, niin menkää ostaa, niin tiedätte. Okei. Okay. Mut joo, sen pidemmät puheitta. Tää video alkaa olemaan paketissa, mutta vielä kerran ne peukut pystyy se kannan tilaukseen, mutta ei sen enempää. Me nähdään tämän päivän toisessa videossa, mutta muun palassa sinne asti vaan. Morjens!